videopätkää. Menen katsomaan MyPipeliä tuosta. Ja mulla on siinä jo valmiiksi auki tämmöinen kohta. Katsotaan roomalaiskirje 8 ja 1 suomeksi menee näin 1938. Niin ei nyt siis ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Kristuksessa Jeesuksessa ovat. Mutta sitten menen katsomaan tämä täältä englanninkielisestä ja täällä ei ole mitään tuomiota. Ja mä olen sen jo kääntänytkin, mutta tästä mitä kaikkia varten, mutta mennäpä tuosta katsomaan, niin se on tuossa käännettynä tämä KJV-raamatun. Näin. Ei siis nyt ole mitään tuomiota niille, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa, jotka eivät vailla lihan, vaan hengen mukaan. Näin sanoo tämä KJV-raamattu. Olkaa siunattuja Jeesuksen Kristuksen nimessä. Eli siis tämä KJV on säilyttänyt valta-asemansa 400 vuotta englanninkielisen maailman tarkimpana raamattuna. Ja sitä tietysti on tämä New King James NKJV, mutta sitä ei saa nyt tämän ohjelman kautta suoraan, mutta tuon KJV saa. Mutta multa voi saada myöskin sen NKJV sitten.